taide on mun alkuperäinen kutsumukseni ihan ehdottomasti, ja muutakin asiaa tässä on ollut, joka on kiinnostanut elämän varrella. Ja tosiaan niin maalaamistahan mä en ole koskaan varsinaisesti jättänyt, että koko aika se on mukana siinä tullut, ja 80-luvulla tuli oltua taideseurapiireissä ja yhteisnäyttelyissä hyvinkin paljon, ja semmoista perusopintoa sitten kaiken maailman kursseilla siihen sain. Ja 90-luvulla sitten oli yritystoimintaa siinä perheen ohella. Niin sitten näitä taitoja menin kehittämään tuonne ammattikorkeakouluun Kouvolaan. Ja siellä oli tämmöinen aikuislinja kuin design marketing. Eli tämmöinen idea, että muotoilija tai taiteilija visuaalisesti pystyy oppisi myymään omaa tuotantoa, tai toisten samanlaisten tuotantoa. Et siinä oli markkinointia ja viestintää, tuoteviestintää, visualisointia ja sitten nämä muotoilun opinnot. Mutta alun perin mä menin, kun siellä oli kuitenkin nämä taideaineet myöskin, niin mä menin niin kuin päivittämään sitä ja katsomaan, että mikä on mun taso sillä kohtaa. Mutta sitten niin kuin askel askeleelta sain houkuteltua itseni sitten loppuviimeksi myöskin sen tutkinnon suorittamaan. Nyt viime aikoina tosiaan, niin kun on tämmöinen uudistuminen taas kerran tapahtunut, niin on uskaltautunut sitten ihan uuden materiaalin kanssa työskentelemään. Et mä en ole aikaisemmin akvarelleja tehnyt. Et nyt on tullut akvarelleja ja sitten pastelleja yhdessä ja erikseen. Ja siinä mielessä se on oikein hyvä tämmöinen uudistumisen keino, että ottaa uudet välineet, että ei mene siihen maneeriin, ei mene siihen niin kuin totuttuun osaamiseen, vaan että tulee niitä yllätyksiä. Ja mulle ei riitä musiikki korvan kautta, eikä sitten ajatus, että sielunmaisemia vaan se täytyy tulla visuaalisesti silmän kautta jotenkin tämä sysäys maalaamiseen. Ja ne on muodot ja ne on värit ja ne on valot ja varjot, jotka niin kuin luo jonkun tunnelman, joka tunnelma sitten sytyttää mussa jonkun sellaisen tarpeen maalata. Vaikka mä oon silkkimaalauksia tehnyt, joissa ja juuri tällä tavalla spontaanisti veden kanssa märkää märälle, niin voisi kuvitella, että se on hyvin samanlaista, mutta akvarellissa on paljon muita omia haasteita, että ei se ollut niin yksinkertaista. Mutta silkki on sellainen haasteellinen siinä mielessä, että kun se pingotetaan kehikkoon, tämä huivi, ja kastellaan. Ja sitten jos tätä väriä levitetään, märkää väriä paljon siveltimessä märälle pohjalle, niin se juoksee siinä ihan ennakoimattomasti. Erilaisissa paikoissa ja on omia näyttelyjä ja yhteisnäyttelyjä. Että kyllä mä oon yrittänyt ne sinne kaikki kirjata, mutta ne on niin eri tasoisikin, että on ihan kahvilanäyttelyitä ja on seurakunnan tiloja ja on museo ja sitten jopa tämmöinenkin, että Washington DC:ssä niin senaatin tiloissa on mun töitä ollut pari kertaa mukana semmoisessa kansainvälisessä poikkitaiteellisessa tapahtumassa.
Olen käynyt niin kuin 3 kertaa siellä, että 2 kertaa olin niin kuin tässä tapahtumassa ja sitten 3. kerta sattui tämän mun opiskelun aikoihin sillä tavalla, että olin 3 kuukauden työharjoittelun siellä. Tein tälle yhdistykselle sitten logon ja mainoksen ja messuosaston. On myöskin mulla on semmoinen harrastus kuin toi digitaalinen kuvan käsittely, niin siinä se on oikein hauskaa sitten yhdistellä valokuvia ja saada siitä aivan uusia tunnelmia sitten aikaiseksi. Mutta näin tämä elämä menee, niin kuin kello menee ympäri aina uudestaan ja uudestaan, aloitetaan alusta. Aina on niin kuin kerääntynyt edellisiltä kierroksilta sitä tietoa ja osaamista ja evääksi sitten taas sille seuraavalle kierrokselle. Mutta tämmöinen niin kuin tyhjältä pöydältä aloittaminen ja niin kuin, että mitä sinne on sitten kerääntynyt semmoista poispantavaa, niin se niin kuin ajoittaa vaan täytyy tehdä.